Morjesta vaan. Minä nyt syömässä ihmisen siemenmunia. Joo, kävin hautarilasta. Jos on ruudun toisella puolella joku katsoja, joka tunnistaa, näsivät niin kyllä. Taasin käydä nappasen hänen siemenmunat. Joo. Voit laittaa kommentteihin, että mitä muistoja hänestä on. No niin, kun meikä nyt sain sen siemenmunat ja nyt mä syön ne pois. En anna takaisin, vaikka ulos saisin ne pois. No niin. Hyvä tuoksu ainakin. Voisi sitten lampa. Enpä ajattelin, että se on tämmösen. No tämmöstä. Nyt on aika hyvä. Oi että. Ottaa miten ne on niin vaikea. Ei nyt nuo liukkaat nää sormet. Ei perhana. Perhana ois mulla puukko, mitä mä voin aukasta. Nyt saa. No niin, nyt tämä toinenkin, mitä tää vihreä maistuu. Elikkä, mitähän tää keskimmäinen sai? No, tässäkin se on punainen. Katsotaan minkä tän sisällä on. Tää ei ole seurannasta. Ja tää ees musta tossa on. Ei kummoiselta maistu. Tää on kyllä jännää ostaa. No, morjesta.